Ava. Omintakeinen nuori mies nimeltä Jani Petteri. Tervetuloa Jani Petteri. Varo, siinä on, täällä oli vähän aikuisten juttuja äsken, niin hauska nähdä. Samoin. Kiitos. Jani Petteri, sinun erityisosaaminen liittyy sanoihin ja tarkemmin sanottuna poikkeukselliseen laajaan sanavarastoon 6-vuotiaalle. Pitää paikkansa. Me aiomme nyt testata tämän sinun taitosi siten, että tietokoneemme on sattumanvaraisesti valinnut sanoja muutamasta eri kategoriasta. Sinun pitää selvittää nämä sanat. Joukossa on helpompia sanoja ja vaikeampia sanoja, mutta kaikki ovat sanoja, joita 6-vuotiaan ei vielä pitäisi tietää. Oletko valmis? Valmis. Ensimmäinen kategoria, politiikka. Sana, presidentinvaali. Presidentinvaali. Äänestysvelvolliset merkkaa lappuihin oman ehdokkaansa numeron. Sitten laput lasketaan ja näin saadaan uusi presidentti. Sitten mietitään 6 vuotta, että olisi pitänyt sittenkin laittaa se toinen numero. Se on oikein! Yes. Seuraava sana, Jani Petteri. Kategoria on filosofia. Sana on paradoksi. Paradoksi. Yksi sanoo jotain, toinen sanoo jotain toista. Ja sitten se sanoo jotain ihan toista, mitä se toinen on sanonut. Ja sitten tässä tulee ristiriita, eli paradoksi. Itse kärsin mielen paradoksista, mutta en tarvitse siihen tällä hetkellä lääkitystä. Kiitoksia Jani Petteri, se on aivan oikein. Yes. Yes. Seuraava kategoria, vapaa-aika, sana larppaus. Larppaus on uusi sana, joka tulee englannin kielen käsitteestä live action role playing, eli live rooli pelaaminen. Itsekin larppaan usein kavereiden kanssa messässä. 5-5, yksin larppaan kellarissa. Oi. Vastaus on aivan oikein. Seuraava kategoria, biologia. Sana, yökastelu. Ohi. Mennään historiakategoriaan. Manospondylus. Manospondylus, eli Tyrannosaurus Rex, on koko maapallon historian ylivertaisin saalistaja. Sen suorastaan tyrannoliskojen kuningas. Jos minun pitäisi valita, mikä dinosaurus olisin, olisin ehdottomasti Tyrannosaurus Rex. Ahaa. Ennen sukupuutta on kuolemista. Niin, tietenkin. Haittaako se? Ei, ei. Seuraava kategoria, elokuva. Sana, kuolontähti. Kuolontähti, eli Death Star, on Star Warsin tunnetuin superase. Sillä voisi tarvittaessa tuhota vaikka kokonaisia planeettoja, kuten esimerkiksi maapallon, mikä onkin salainen toiveeni. Oho, aika hurja toive. Veitsi. Pelkästään Suomen. Oho, no. Pelkästään meidän pihan. Pelkästään meidän pihan pojat. Pelkästään meidän pihan Teron. Kukas Teron? Kovaääninen impesilli. Vapise Tero! No. Viimeinen kategoria. Viihde. Hokema. Mä muista sitä. 5-5. Haittaakse. Niin, mikä on vastauksesi? Haittaakse. Ei haittaa, mikä on vastauksesi? Haittaakse. Sain juuri korvanappini tiedon, että tämä on aivan oikein. Jani Petteri on selvinnyt yes. tästä testistä kaikki 7 oikein. Yes. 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 Jani Petteri. Näin. On kaikki 7 jäljellä olevaa hahmoa esittäneet oman erityisosaamisensa. Nyt käymme katkolla. Katkon aikana voi vielä äänestää. Puhelinlinjat ovat auki. Muistakaa äänestää suosikkianne. Vähiten ääniä saanut tippuu tämän lähetyksen lopussa. Nyt mennään katkolle.